Aija. Ei mulla kauheasti ole. Ehkä mä oon Taku. Jos oikeasti miettii, niin sellaisissa tilaisuuksissa, jossa on niinku ollut tarkoitus kutsua ihan valtavasti porukkaa paikalle, jos käykin niin, että sinne tulee tosi pienesti, se näyttää siltä, että on tarkoitettu niin kuin 100 hengelle, mutta täällä on vain 10, niin mä tunnen ehkä silloin kyllä myötähäpeätä sitä järjestäjää kohtaan. Kyllä mä ruoanlaitossa on kuitenkin tämmönen jälkiruoka-ihminen, että se on mun bravuurini sitten, mitä siellä sitten tekeekään, niin ehkä nyt sitten ainakin viime aikoina se bravuuri on ollut näissä juhlakakuissa, synttärijuhlakakuissa, YO-juhlakakuissa, mitä ne sitten onkaan. Niin. No mä oon kerännyt pienenä ihan kaikkea mahdollista ulkomailla sokeripalapusseja ja karkkipapereita ja postimerkkejä ja kiviä ja mitä kaikkea voi olla kerännyt, mutta sitten nyt mä oon enemmän niinku mieluummin jotenkin, että vähemmän tavaraa. En haluaisi kerätä mitään oikeastaan. Mieluummin voisi luopua tavarasta. Ehkä mä kerään niitä ihania ihmiskohtaamisia sitten. Ehkä ei se nyt ole niin salainen, mutta ainakin mä harrastan taiteita, niin tykkään maalata itse ja oon jonkun verran myynytkin tauluja, niin ehkä se ei ole niin yleisesti tiedossa, niin se on lähes salainen. Softa-ala tarvitsee kaikkea lisää, että softallahan voidaan ratkaista maailman ongelmat ja yritysten ongelmat ja ihmisten ongelmat ja toki siellä on se äly, että mitä ollaan tekemässä. Eli kyllä mä uskon, että siis softa on tosi merkityksellistä ja sitten sehän tarkoittaa tietysti sitä, että sit se on yhä uusilla alueilla ja kasvaa ja silloin me tarvitaan tietysti lisää ihmisiä tekemään niitä asioita ja osaajia.